Tiesitkö? Kotimainen Nova-pellettipoltin voidaan asentaa öljykattilaan öljypolttimen tilalle. Asennus on helppoa, öljypoltin luukku pois ja pellettipolttimelle sopiva luukku tilalle. Nova-pellettipolttimet on valmistettu Suomessa. Polttimen palopää valmistetaan markkinoiden parhaasta ruostumattomasta teräksestä. Palamisarvo on huippuluokkaa ja täyttää pellettipolttimille asetetut päästörajat. Nova-pellettipolttimissa on ainutlaatuinen puhallustekniikka. Saranoidun poltinluukun ansiosta tuhkanpoisto on helpompaa. Katso lisää novapellettipoltin.fi. Lämmittää, Nova lämmittää, Nova pelletti.